Juho Hyvärinen, olet tämän kauden yksi uusista Inter-kasvoista. Voit tähän heti kärkeen kertoa vähän omin sanoin, minkälainen futaja Juho Hyvärinen on. No, Juho Hyvärinen on aika intohimoinen futari ollut pienestä pitäen, että sitä on tullut potkittua palloa noin 5-vuotiaasta asti. Että siitä asti on ollut aika unelmana pelata ammattilaiseksi ja tälle tarjottiin paikkaa, niin tänne mä halusin tulla sitten ja kehittyä vielä eteenpäin, että pääsee joskus sinne ulkomaan kentällekin. Muutaman kuukauden oot ollut nyt Interin mukana, niin kuinka hyvin oot päässyt jengiin sisään? Oikein hyvin, jätket otti hyvin vastaan ja ei sen puolen mitään ongelmaa, että kaikki jätket tulee hyvin toimeen keskenään ja pelitapa on tietenkin erikseen sitten, että siihen pitää muokkautua ja päästä siihen sisään, niin sitten kaikki rullaa. Lauantaina päästään taas tosi toimiin, kun edessä on Kapin puolivälierä ja SJK tulee vastaan, niin mitä se on harjoitusviikko sujunut tota matsia silmällä pitäen? No ihan hyvin. Me ollaan katsottu vähän klippejä SJK:sta ja sitten opeteltu vähän omaa pelityyliä lisää ja menty vähän niin kuin niillä omilla vahvuuksilla nyt, että keskitytty varsinkin siihen omaan avauspeliin ja miten me lähdetään hyökkäämään ja puolustamaan SJK:ta vastaan. Kuin nautinnollista se on ollut nyt reenata ton pitkän karanteenijakson jälkeen vielä näillä ilmoilla? No ei varmaan tarvitse sanoa erikseen, mutta todella hyvä, että alkaa pikkuhiljaa kesä tännekin tulla, niin mikä sen parempaa. Lauantai vastus tosiaan SJK, niin minkälaista poppoota odotat tulevan vastaan? No, SJK on varsinkin todella paljon niin kuin yksilöitä, että todella hyviä yksilöitä ja taitavia, että erittäin juoksuvoimainen ja taitava joukko sieltä tulee vastaan. Kapin lohkovaiheessa Interin kivijalka oli se vedenpitävä puolustus. Yhtään maalia ei mennyt omiin, niin miten Inter pitää tämän tilaston samanlaisena jatkossa? No varmaan semmoinen niin kuin tietty, että paneudutaan niin kuin tiettyihin arvoihin ja kaikki tommoinen puolustukseen liittyvät tukipilarit ja niihin niin kuin lähdetään muokkaamaan sitä hyökkäyspeliä ja puolustuspeliä, niin perusasiat kun on kunnossa, niin oikein hyvät näyttää. Suomen Cup on tunnetusti lyhin tie Eurooppaan. Tässä kohtaa vaatisi enää 3 voittoa, niin millä se ensimmäinen niistä otetaan? No niin kuin mä sanoin, että keskitytään omaan peliin ja me tiedetään, että me ollaan tarpeeksi hyvä joukko voittamaan SJK ja keskitytään just omaan materiaaliin ja omaan peliin, niin kyllä se voitto sieltä tulee sitten. Nyt ollaan siinä vaiheessa kappia, että se on kerrasta poikki menetelmä, niin minkälaisia fiiliksiä se herättää sussa? No totta kai tämä on periaatteessa vähän uusi tilanne mulle, koska niin paljon ei tämmöistä kokemusta niin kuin kappiin jatkopaikoista ja näin, niin ei sitä silleen mieti, että jokainen peli on vähän niin kuin samanlainen täällä, että jokainen pitää voittaa ja jokaisen pitää tehdä parhaansa, niin ei se silleen eroa peleistä, mutta tietenkin siellä on se niin kuin extra boosti sitten, että tästä kun tippuu, niin tietenkään ei halua tippua. Otetaan tähän loppuun muutama fanien Instagramiin lähettämä kysymys. Minkälainen vastustaja Inter on ollut sulle aiempina vuosina? Joo, mä oon noille pelikaverillekin sanonut, että tosi järsyttävää, että kun mä oon laitopakkiin pelannut Interi vastaan vaihtelee paikkoja niin paljon reunasta, että mä en ikin tiennyt ketään mä puolustan. Se on niinku ollut aina kun tulee Inter vastaan, niin miettii, että no taas pitää juosta ja olla ihan pääsekäsi, mutta niin. Sitten kysytään suurinta idolia. Suuri idoli. No jos oma pelipaikkaan pitää perustaa, niin mä sanon Lee Steiner. Se on vähän niinku oma arvoa edustava ja fyysiset ominaisuudet vähän sama kuin mulla, niin siihen on niinku helppo ottaa niinku vinkkejä ja katsoa pelityyliä. Selvä homma. Onko täällä etelässä liian lämmin? Ei oo, ei valitavista. Okay. Mukava kun kevät tulee aikaisin. No niin, kiitos Juho. Kiitos.